eli pientä Markosta. Sari Miehen valmistautukaa sitten sentteri. Kompitsa sai tää Vantaa. Tuossa on kuukkoon vuotta katkoa. Ja tätä vielä neljä. Combat Societysta J.P. Päisänen, hänellä vastassa RSN Jarkko Hanninen. Ja tässä naisten kolmasta tämiottelussa Varet ollaan 1-0 johto, koska heillä on yksi ottelija enemmän. Joten Annika Kyynelä kompitsosäätistä ja Martta Maukainen tekevät sitten toisen osaattuun pisteen. Ja tätä mennä yksinäisten ottelussa. Jyväskylällä on 1-0 johto. Isomman joukkueen turvin ja tässä ensimmäisessä ottelussa. Jyväskylän Elina Tohden sai vastaansa Maria Liuskan PI-sektorilta. Eli seuraavaksi tosiaan siirrymme välierävaiheisiin. Ja aloitetaan taas pienistä valkopöistä, eli tämän isoihin valkopöihin sinisten sarjojen kautta eliteen ja naisiin. Ja tällä hetkellä katsomaan kaksi ottelun voittaja vie joukkueensa välieriin. Ja täällä GB10 ottaa mittaa BI Centeristä. Tämä on Helsingin välinen kamppailu. Voittaja käsikulmalla Combat Society ja Annika Kyynelä ja näin tilanteella siellä 1-1. Seuraava osattelu käydään Tiina Iivanaisen ja Ronja Kuitusen välillä. Ja viimeinen minuutti tässä otetaan kaksi menossa ja tästä kamppalaan väliä paikasta. Thank you.
Ja tatamilla kaksi ottelua päättynyt. Piste voitolla 11-0. Tomo Kiiskinen vie BJ-sektorin häljeriin. Ottelu tasanne 2 siirtyy tuolla ensimmäinen välierä ottelu. Ja sinne tulee valkoisten olympian miesten sarjalla 76 kiloa BI Center ja Combat Society. Eli tasanne 2 ensimmäinen välierä ottelu BI Centerin ja Combat Societyn välillä miesten alle 76 kiloa sarjassa. Joten valmistautukaa sitten toinen pienten valkoveisten välierä, joka tulee koko Vantaa. Isojen valkoveisten ensimmäinen välierä tuli juuri seura ja Pareto. Ja tämä toinen osaottelu tässä on käyty. Ja sen on voittanut JP-mäisenen Combat Societysta. Näin tilanne.